Mutta tänään siis puhun seksuaalikasvatuksessa ja siitä, että miksi sitä tarvitaan. Ja ihan ensin mä vähän kerron itsestäni. Eli mun nimi on tosiaan Anna-Riitta Kässi. Ja kuten sanoin, mulla on opettajatausta. Olen valmistunut vuonna 2010 saksan ja englannin aineen opettajaksi. Ja oikeastaan sitten lähtenyt vähän luisumaan sieltä muille raiteille osittain siksi, että koin, että siinä kieltenopettajan tehtävässä mä en niin kuin päässyt tavallaan käsittelemään siellä niitä oikeasti tärkeitä asioita, mitä mä ajattelin, että on tärkeitä ja oleellisia. Toki myöskin niin kuin hyvillä aasinsilloilla aina päästiin myös näihin teemoihin ja tietty esimerkiksi kieliä opettaessa, noin niin kuin vaikka persona, pronomineja käsiteltäessä on ihan erinomainen tilaisuus vaikka päästä miettimään, että no, miten viitataan henkilöön, jonka sukupuoli ei siihen binäärille mies-naisjakaumaan osu. Että mä kannustan, jos täällä on opettajia, niin mikä tahansa sun opetettava aine onkaan, niin löytyy aina niitä hyviä semmoisia mahiksia päästä tekemään sitä seksuaalikasvusta siellä sit omankin oppiaineen sisällä, vaikka just olisi mikä ihmispilsa tai terveystieto tai joku tämmöinen sitten aiheena. Valmistuin seksuaalikasvattajaksi tuossa pian 7 vuotta sitten. Ja sitten oikeastaan ennen sitä jo lähdin kouluttautumaan doulaksi. Ja se oikeastaan ehkä myös sekä tämä niin kuin mun kokemus siellä koulumaailmassa, että sitten työskentely synnyttäjien perheiden kanssa niin kuin ajoi mut sitten tavallaan tähän niin kuin seksologian alalle. Ja myöhemmin olen sitten kouluttautunut vielä seksuaalineuvojaksi ja viime vuonna valmistuin seksuaaliterapeutiksi. Ja on oikeastaan ollut tosi kiinnostavaa nähdä tavallaan tämä koko, niin kuin, koko kirjo siinä mielessä, että kun lähdin seksuaalikasvattajaksi, ajattelin, että opettajataustalla se on looginen vaihtoehto. Mulle on niin kuin, tavallaan luontevaa se niin kuin, kasvattajan rooli ja tavallaan tehdä sellaista ennaltaehkäisevää työtä niin kuin massoille, ryhmille ja näin. Ja nyt kuitenkin mä koen tosi tärkeänä nähdä myös seksuaaliterapeutin roolissa asiakastyössä sen, miten se niin kuin näyttäytyy, sit, kun sitä seksuaalikasvusta ei ole siellä lapsuudessa ja nuoruudessa saatu. Ja seksuaaliterapia oikeastaan niin kuin monille saattaa olla myös samalla sitä seksuaalikasvatusta. Siinä samalla kuitenkin annetaan psykoedukaatiota sillä tavalla, että niin kuin niitä tietoja paikkaillaan sitä, mitä on jäänyt silloin aiemmin saamatta. Ja sitten olen valmistunut vielä tässä alkuvuodesta ratkaisukeskeiseksi valmentajaksi ja pääasiallisesti mulla on verkkokursseja seksuaalikasvatukseen liittyen ja luentoja kasvattajille sekä vanhemmille että ammattikasvattajille, koulutuksia ammattilaisille. Sitten on yksilöpalveluita, verkkovalmennuksia näissä niin kuin valmennus-, seksuaaliterapia- ja doula-palveluissa. Ja sitten mulla on oma doula-koulutus, doula-akatemia ja sitten pari podia, joista Mama Mojo on 3. kausi. On jo ehtinyt päättyä ja koko podi tulla päätökseen ja sitten doula-podia. Tällä hetkellä olen täällä mun työtilassa Kalliossa, jossa toimin toistaiseksi. Ja itselläni on 4-luokkalainen ja pian 6 vuotta täyttävät lapset, joten myös tämä niinku arjen seksuaalikasvatus tulee hyvinkin tutuksi sit ihan tässä niinku omassa elämässä myöskin. No, mä puhun aina seksuaalikasvatuksesta osittain siksi, tässä on puhuttu just näistä, että mitä ennakkoluuloja ja kaikkea liittyy, niin mä jotenkin tässä ehkä teit on siellä varmasti hyvin niin kuin eri vuosikymmenillä seksuaalikasvatusta saaneita tai siitä vaille jääneitä ihmisiä ja jokainen saattaa tuo tunnistaa jonkun semmoisen ehkä mitä joskus on, miten sitä on jotenkin tituleerattu. Mutta että niin kuin mä ajattelen, että osa näistä on selkeästi todellakin vanhentuneita ja ihan tavallaan antaa myös väärän kuvan. Ei ole niin kuin yhtään niin kuin oikeita näitä termit ja osa on sitten ehkä semmoisia, millä vähän niin kuin peitellään sitä niin kuin seksuaalisuussanaa. Ja mä tavallaan ymmärrän sen välillä, että on se tarve, että se vaikka jollekin tietyille kulttuureille tai se seksuaalisuus jotenkin on liian voimakas. Että sitten vaikka tällä kehotunnekasvatussanalla voidaan sitä niin kuin vaikka pienten lasten osalta niin kuin pikkasen häivyttää tai pehmentää ikään kuin, mutta mä oikeastaan itse puhun mieluiten seksuaalikasvatuksesta, koska haluan nimenomaan niin kuin normalisoida sitä seksuaalisuussanaa siinä niin kuin alussa. Mutta terveystieto, se on niin paljon muutakin, seksuaalikasvatus on siellä ihan niin kuin pieni osa-alue. Joskus silloin, kun mä olin 90-luvun lopussa yläasteella, oli tämmöistä perhekasvatusta, mikä oli kyllä ihan niin kuin jotain sen kaltaista myös elementtejä siitäkin, niin kuin
saisi mielellään ehkä olla, tai mä ajattelin, että siinä oli sellaisia niin kuin seksuaalikasvatuksellisia elementtejä. Sitten taas tuo sukupuolikasvatus on tosi, tosi vanhentunut, koska niin kuin aikanaan selvästi on niin kuin sukupuolisanalla ikään kuin korvattu sana seksi, koska seksi on ollut liian raflaava. Ja sukupuoli totta kai kuuluu myös seksuaalisuuteen, mutta että se, että täällä on puhuttu vaikka sukupuolielämästä tai sukupuolikumppaneista tai näin, niin ne on toivottavasti niin kuin tällaisessa arjen käytössä jo kauan olet historiaa. Ja seksivalistuskin on ehkä semmoinen pikkasen niin kuin, typistynyt, niin kuin, että sit voidaan ehkä puhua seksivalistuksesta, kun puhutaan jostain niin kuin yläkoulun seksuaalikasvatuksesta, joka sit liittyy just vaikka johonkin ehkäisyyn tai johonkin tämmöiseen. Mutta seksuaalikasvatus on itselleni se sana, jota niin kuin viljelen ja jota käytän siitä työstä, jota teen. No sitten nämä nyt ei ehkä tässä niin kuin ole mitenkään nyt silleen tavallaan kummoisia sanoja tai että olisi nyt jotenkin kaikilla iso kysymysmerkki, että mitä nämä oikeastaan on, mutta mä jotenkin ajattelen, että nämä on hyvä tässä kohtaa määritellä. Liittyen siihen oikeastaan myös, että minkä takia se seksuaalikasvatus joillekin on vähän sellainen hirvittävä sana tai ajatus tai konsepti. Mä muistan silloin aikanaan, kun mä opiskelin 7 vuotta sitten seksuaalikasvattajaksi ja me tehtiin harjoitteluja ja mä etsin sitten päiväkodista harjoittelupaikkaa, jossa samalla Facebook-seinällä huhuilin, että mihinkä pääsisi. Ja yksi mun ystävä silloin niin kuin vähän hämmentyi ja kommentoi, että miksi mä niin kuin menen päiväkotiin tekemään niin kuin seksuaalikasvatusta. Ja ehkä niin kuin hänellä saattoi olla sellainen mielikuva siitä, että mä niin kuin lävähtäisin sinne paikalle joku niin kuin dildo- ja kortsupaketti kädessä esittelemään, että no miten sitten tätä niin kuin käytetään. Mutta se niin kuin ymmärrys siitä, miksi seksuaalikasvatus on tärkeää ja miksi se kuuluu ihan kaikille, munasolusta mummoon tai vauvasta vaariin tai kohdusta kiikkustuoliin, mitä nyt kukakin haluaa sen ilmaista, niin liittyy just siihen, että seksuaalisuus on niin laaja asia. Se on niin kuin osa meitä. Se on jokaisessa ihmisessä. Se ei välttämättä niin kuin jokaisessa elämänvaiheessa aina näyttäydy samalla tavalla. Jotkut osa-alueet siitä ehkä välillä niin kuin painuu vähän alas ja sitten taas toiset korostuu joinain hetkinä. Ja jos ajatellaan vaikka niin kuin aseksuaalisia henkilöitä, niin sekin on niin kuin seksuaalisuus, se, että on aseksuaali. Et ei voi sanoa, että olisi ihminen, jolla ei olisi ollenkaan mitään niin kuin seksuaalisuutta. Et sit jotkut ihmiset ehkä haluaa sen jotenkin työntää pois tai ei myöntää sitä, että ovat seksuaalisia olentoja, mutta seksuaalisuus on sitä, mitä me ollaan. Se on meidän ihmissuhteita, meidän tunteita, se on sitä niin kuin lisääntymis, niin kuin biologiaa myöskin, se on meidän kehosuhdetta, ylipäätään meidän niin kuin minäkuvaa. Ja sitten se toki on myös niinku se sitä seksiä, meidän niinku sukupuoli-identiteetti, tosi niinku laaja asia. Ja se, minkä takia monesti sit se seksuaalikasvatus voi hirvittää, on se, että ihmiset yhdistää sen siihen seksiin, joka kuitenkin on niinku vain pieni osa sitä koko seksuaalisuutta. Ja seksi on se, mikä ei kuulu niinku lapsille. Et se päiväkotivierailu ei ole niin kuin sitä seksivalistusta, vaan se on seksuaalikasvatusta, jossa sitten esimerkiksi nimetään kehonosia ja puhutaan niin kuin turvataidoista ja tämmöisiä juttuja. Ja seksi toki, vaikka sanon, että se ei kuulu lapsille, niin kuitenkin jos lapsi sitä kysyy, niin toki silloin me siihen kysymykseen vastataan. Mutta että se niin kuin seksi itse niin kuin tekemisenä ei lapsille kuulu. Niin uskon, että monet niistä ennakkoluuloista liittyy just siihen, että ajatellaan, että sitten kun seksuaalikasvatusta tarjotaan, niin sitten niin kun ihmiset rynnii heti jonnekin paneskelemaan. Mä pidin 2016 semmoisen seksuaaliterveystapahtuman tuolla Roihu-partioleirillä, joka on tämmöinen Finjamboree. Siellä oli varmaan semmoinen 800-900 nuorta kävi meillä. Meillä oli tämmöinen säpinät, en toki sitä ihan yksin tehnyt, mutta sitä siellä luotsasin. Ja mulla oli siinä hyvä tiimi tekemässä. Ja siellä muun muassa sitten niin kun sain yhden aikuisen kanssa käydä keskustelua siitä, että minkä takia tällainenkin tilaisuus, tapahtuma ja teema tänne partioleirille sopii, koska sitten niin kun ehkä hänelläkin olisi ajatus siitä, että kohta sitten löytyy sieltä oman lippukunnan leiristä sit jotain käytettyjä kondomeja jostain puujuurelta tai jotain, että ikään kuin se seksuaalikasvatus olisi yllyttämistä johonkin tekoihin, vaikka sit oikeasti tiedetään vaikka jostain jenkeistä, jossa paljon seksuaalikasvatus on sitä semmoista pidättyväisyys niin kuin kasvatusta, sitä, että niin kuin älä harrasta seksiä, niin sitten taas tiedetään, kuinka paljon vaikka enemmän teiniraskauksia
siellä on, että et loppujen lopuksi oikeastaan seksuaalikasvatus niinku suojaa ja jopa saattaa myöhentää sitä ikää, kun vaikka niinku kumppani seksi alkaa. Niin sitä kun saataisiin sitä tietoa niinku eteenpäin ja ymmärrystä siitä, mitä se seksuaalikasvatus oikeasti on ja miten sillä on pikemminkin lapsia ja nuoria. Ja sitten tietenkin myös jatkossa meitä aikuisia suojaava vaikutus. Niin siihen ei ehkä suhtauduttaisi niin jotenkin silleen vaarallisena asiana. Ja nyt tällä hetkellä huolettaa esimerkiksi tosi paljon just tuolla Floridassa. En tiedä, onko muualla vastaavia, mutta siis näitä niin kuin uusia lakiehdotuksia, lakeja, joissa esimerkiksi kiellettäisiin kouluissa niin kuin puhuminen seksuaali- ja sukupuolivähemmistöistä. Ja niin kuin, että kun ei ymmärrä tästä, että sen ei, tai jotenkin se ihmisten mielikuva ylipäätään aina jotenkin liittyy niin siihen seksiin, että meillä, koska siis eihän jollain konservatiiveilla olisi niin tiukkaa halua rajoittaa niin kuin jotain tätä puhetta, ellei heillä nimenomaan olisi jotain vastaan esimerkiksi seksuaalivähemmistöä tai sukupuolivähemmistöä kohtaan, koska jos miettii, mikä niin kuin kuvasto meillä on niin kuin, tämmöisiä niin kuin, siis heterosuhteita ja muita, että miten meillä on niin kuin Barbie ja Ken ja kaikki erilaiset Disney-leffojen parit ja muut ja tämmöiset, niin tavallaan sehän on niin kuin, meidän lapsethan saa niin kuin jatkuvasti verkkokalvoilleen sitä semmoista niin kuin heteromatskua, niin sitten se ei häiritse näitä ihmisiä, joten se ei oikeasti ole se niin kuin seksuaalisuus tai seksi tai jotenkin semmoinen, mikä siellä häiritsee, vaan nimenomaan sit se, että tehdään ja toimitaan niin kuin näiden tämmöisten perinteisten perhearvojen vastaisesti. Niin se on aika huolestuttavaa, jos halutaan sitä rajoittaa, sitä tiedonsaantia ja sitä, miten voi niin kuin puhua. Että se, että mä luulen, että konservatiivit ajattelee jotenkin, että sinne kouluun tullaan, tai jos ei kielletä, niin sitten siellä ikään kuin kerrotaan pikkukoululaisille sitä, että miten niin kuin vaikka homot harrastaa peppuseksiä tai jotain tämmöistä, annetaan käytännön tipsejä siihen, vaikka oikeasti se tarkoittaa niin kuin sitä, että esimerkiksi kaikilla lapsilla on yhtäläinen oikeus niin kuin kertoa ja puhua heidän omasta perheestään, vaikka se ei sitten olisikaan tämmöinen perinteinen cis-hetero vanhempien muodostama ydinperhe. Ja tähän liittyen tekee tosi hyvää Instagram-sisältöä. Nyt mun on pakko luntata, mikä se koko tilin nimi on, mutta tämä tili on tämmöinen kuin Matxiv, eli MATTXIV. Niin hän tekee tosi hyviä tämmöisiä niin kuin pläjäyksiä näistä, jotka kyllä on aina jotenkin tosi naulan kantaan. Ja suosittelen ehdottomasti häntä seuraamaan. No sitten tuossa tulikin jo Elinalla noita seksuaalioikeuksia, ja mä poimin nyt tähän omaan esitykseeni nämä kaksi, jotka niin kuin liittyy eniten tähän seksuaalikasvatukseen, koska seksuaalikasvatus itsessään on seksuaalioikeus, ei vaan se, että seksuaalikasvatuksessa me välitetään niitä seksuaalioikeuksia lapsille ja nuorille, ja niin kuin Elinakin sanoi, että sitten myös niin kuin aikuisille, että kyllähän niin kuin se, tai kun puhuu tästä niin kuin suostumusasioista, että kyllähän sitä, kun miettii minkälaista vajetta meillä niin kuin nykyaikuisilla on siitä semmoisesta niin kuin suostumusperustaisesta seksuaalikasvatuksesta, niin kyllähän me tarvitaan sitä tietoa myöskin. Mutta että tavallaan se, minkä takia seksuaalikasvatus just lasten ja nuorten kohdalla on niin avainasemassa, on se, että me kuitenkin tavoitetaan lähes 100% niin kuin lapsista ja nuorista sitten esimerkiksi varhaiskasvatuksen ja viimeistään eskari- ja koulun myötä, jolloin sitten tavallaan niin kuin koko ikäluokka voi sen niin kuin tiedon saada, kuin sitten se ne jo niin kuin vajavaisilla tiedoilla tuonne maailmalle lähteneet aikuiset, eri ikäiset, niin sitten se, että miten me heidät niin kuin tavoitettaisiin yhdessä, niin sen takia tavallaan nyt olisi niin kuin mahdollisuus, että mitä nopeammin me toimitaan, niin sitä enemmän ihmisiä me tavoitetaan. Mutta jokaisella tulee olla pääsy eri lähteistä saatavaan tieteellisesti pätevän ja ymmärrettävän tietoon seksuaalisuudesta, seksuaaliterveydestä ja seksuaalioikeuksista. Tällaista tietoa ei tule mielivaltaisesti sensuroida, rajoittaa tai vääristellä tarkoituksella. Ja mä ajattelen, että jo heti, vaikka nämä niin kuin toimet Floridassa, niin
rikkoo räikeästi tätä seksuaalioikeutta ja just se, että eri lähteistä saatavaan, että se ajatus siitä, että just seksuaalikasvatus olisi jotain, mitä tapahtuu vain jossain siellä omassa perhepiirissä tai jonkun oman niin kuin uskon yhteisön tai jonkun sisällä, niin sehän heti tavallaan niin kuin estää sitä mahdollisuutta päästä niihin eri lähteisiin. Ja jokaisella on oikeus saada opetusta ja kokonaisvaltaista seksuaalikasvatusta. Seksuaalikasvatuksen on oltava ikään soveltuvaa, tieteellisesti täsmällistä, kulttuurisesti asiantuntevaa, perustuttava ihmisoikeuksiin, sukupuolten tasa-arvoon ja myönteiseen käsitykseen seksuaalisuudesta ja nautinnosta. Musta on niin kuin ihanaa, että tänne on tämä nautintosanakin tullut mukaan tähän seksuaalioikeuksien julistukseen. No mitä sitten on niitä seksuaalikasvatuksen tehtäviä? Tässä on tämmöinen lista, mitä mä ajattelen, että mitkä on niitä olennaisimpia asioita, että miksi me tarvitaan sitä seksuaalikasvatusta. Seksuaalikasvatus hälventää häpeää. Aika monesti niin kun häpeä tulee puheeksi jo heti ensimmäisellä vastaanottokäynnillä mun seksuaaliterapia-asiakkaiden kanssa. Et sitä häpeää, ja käsittääkseni ensi viikolla, muistaakseni ensi viikon kurssi kerralla sitten Raisa puhuu sit siitä, mitä tavallaan se semmoinen niin kuin häpeäkeskeinen seksuaalikasvatus, minkälaisia niin kuin vaikutuksia sillä voi olla. Mutta tuossa tarkoitus sillä seksuaalikasvatuksella hälventää sitä häpeää. Esimerkiksi sillä, että me annetaan niitä sanoja puhua sitä seksuaalisuudesta. Se on yksi tärkeä osa turvataitoja. Ja opettaa sit suostumuksesta, mistä ei varmaan niin kuin kylliksi voi niin kuin puhua. Että mitä se tarkoittaa, ja ne on niin kuin, niitä käydään meilläkin niin kuin tämän 5-vuotiaan kanssa niin kuin jatkuvasti. Ja tavallaan sitä semmoista, niin kuin, se liittyy niin monen kanssakäymiseen ihmisten kanssa. Ne niin kuin pienten lasten kanssa niin ei edes liity ensin mihinkään niin kuin tavallaan seksuaalisiin tilanteisiin. Totta kai tämmöisen kosketuksen saako halata ja näin, mutta joskus mä en muista Kirkan kaupunkilehdessä oli niin kuin kolumni, jossa oli tosi hyvä esimerkki saunomisesta. Niin kuin siitä, että heitetäänkö niin kuin löylyä. Onko kaikki tässä löylyhuoneessa nyt sinut sen kanssa, että pistetään niin kuin muutama kauhallinen vai että onko niin, että ei heitetä tai onko niin, että se joka ei kestä niitä kovempia löylyjä. Sitten saa niin kuin, ehtii ajoissa ikään kuin alta pois. Että ne on niin kuin täysin epäseksuaalisiakin monet niistä tilanteissa, missä sitä suostumusta harjoitellaan. Ja tällä kaikella, kun puhuin turvataidoista, niin se, mä ajattelin, että se liittyy siihen, että me ehkäistään seksuaalista kaltoinkohtelua sekä kokija- että tekijäpuolella. Me aika paljon meidän yhteiskunnassa niin aina ajatellaan sitä, että mitä me voidaan niin kuin tehdä, ja tämä on tosi sukupuolittunut asia, että miten me niin kuin kasvatetaan ja koulutetaan meidän niin kuin tyttöjä siihen, että ne ei tulisi kaltoinkohdelluksi tai raiskatuksi tai jotain. Ja sitten me unohdetaan tavallaan se tekijäpuoli, että ainahan siellä on se niinku toinen osapuoli, että meidän pitäisi siinä seksuaalikasvatuksessa huomioida se, että miten me voidaan sillä seksuaalikasvatuksella ennaltaehkäistä niinku molemmilta puolilta sitä kaltoinkohtelua. Ja ottaa esimerkiksi niinku meidän puheessa huomioon se, että siellähän yhdessä luokkahuoneessakin väkisinkin aina istuu myös se joku henkilö, joka todennäköisesti tulee tekemään jotain tai että tulee se hinku tai olisi tavallaan niin kuin altis tekemään joko niin, että usein teiniässä niin kuin pedofilia on semmoinen, mikä tavallaan, minkä ihminen alkaa tunnistaa itsestään ja jos sit puhutaan tosi demonisoivasti, niin eihän silloin nuori uskalla minnekään mennä niin kuin puhumaan ja sanoa, että hei, mua pelottaa, että mä oon huomannut tämmöisen piirteen itsessäni, että mua kiinnostaa noin nuoret, mä pelkään, että mä voisin tehdä jotain. Niin miten me voidaan tavallaan puhua seksuaalikasvatuksessa niin, että sit tavallaan olisi helpompi hakea apua myös siellä tekijäpuolella, niin se on mun mielestä tosi tärkeää muistaa, että me ei vaan ikään kuin varoitella siitä, että miten et joudu niin kuin jonkun tämmöisen kaltoin kohtelun uhriksi, vaan se, että miten myös vältät sitä, niin kuin, miten vältyt siltä niin kuin tekijyydeltä, koska eihän se niin kuin, että jotenkin, harvalla on ihan niin kuin täysin pitelemättömiä voimia jotenkin siinä tai näin, että me jotenkin niin kuin ehkä tai mun mielestä aliarvioidaan niin kuin sitä jotenkin, että keille mistä niin kuin tietoa annetaan ja että millä tavalla sitä tietoa annetaan. Sitten seksuaalikasvatus auttaa tietenkin niin kuin itsetuntemuksen ja toivottavasti sen just hyvän itsetunnon kehittymisessä. Ja mä ajattelen, että myös tarjoaa sen mahdollisuuden siihen oman identiteetin pohtimiseen. Ja se tarkoittaa muun muassa vaikka sitä niin kuin seksuaalista suuntautumista, sukupuolta,
sitä, että saa tavallaan tietoa, ja onneksi nykyään on paljon niin kuin esikuvia, että sitten vaikka sitten koulussa sattuisi olemaan sellainen opettaja, joka ei ole niin harrastunut näissä asioissa ja ei ehkä itse ajattele kovin niin kuin jotenkin sallivasti ja moninaisuutta kunnioittain näistä asioista, niin sitten onneksi niin kuin nykyään lapsilla ja nuorilla on paljon niin kuin esikuvia verrattuna vaikka jonnekin 90-luvun, jolloin itse on niin kuin kouluni käynyt, niin sitten se, että olisi ollut semmoisia jotenkin esikuvia, että olisi jotenkin ehkä osannut tunnistaa vaikka omaa niin kuin identiteettiä tai jotain ja niin kuin nimetä, niin nykyään se on onneksi paljon helpompaa, mutta sille tarvii olla se niin kuin turvallinen tila sille pohdinnalle ja semmoinen niin kuin nollatoleranssi kaikenlaiselle niin kuin vihapuheelle ja syrjinnälle. Sitten seksuaalikasvatus toki edistää seksuaalista hyvinvointia ja seksuaaliterveyttä. Antaa sen luvan sille nautinnolle, niin kuin tuossa äsken jo sanoin. Se ei ole, että miten me pieniä lapsia ohjataan siihen, että siihen omaan kehoon saa koskea, siihen saa tutustua. Ja on hyväkin tavallaan tutustua omaan kehoon ja siihen, mistä tykkää, ennen kuin sitten ehkä jossain vaiheessa jonkun kumppanin kanssa lähtisi sitä seksiä tekemään. Ja sitten mä ajattelen, että seksuaalikasvatuksen tärkeä tehtävä on kumota niitä ahtaita muotteja ja normeja, mitä sitten varsinkin ne tahot, jotka seksuaalikasvatusta niin kuin haluaisi jotenkin torjua ja kieltää, niin minkälaisia normeja ja muotteja he niin kuin pönkittää. Et seksuaalikasvatus, jotenkin mä itse puhun tosi mielelläni niin kuin seksipositiivista seksuaalikasvatuksesta, joka ei nyt taas tarkoita just sitä, että jee, seksi kivaa, menkää niin kuin kaikki ja tehkää niin kuin jollekin päiväkotiikäisille tai koululaisillekaan, vaan se, mä ajattelin, että seksipositiivisuus niin kuin tarkoittaa tässä kontekstissa niin kuin sitä, että miten suhtaudutaan niin kuin myönteisesti ja voimavarakeskeisesti siihen seksuaalisuuteen, seksuaalisuuden monenlaisiin ilmentymiin, siihen seksuaalisuuden ja sukupuolen niin kuin moninaisuuteen, suhdemuotojen moninaisuuteen, siihen, että tavallaan kun lapsi ja nuori kasvaa, niin tavallaan puhutaan hyväksyvästi ja sallivasti kaikenlaisista erilaisista niin kuin seksuaalisuuden ja suhteiden ja kaikista muodoista, niin, että heillä on tavallaan sit se olo, kun he ehkä rupeavat aistimaan itsessään jotain, että hei, mua kiinnostaa joku tämmöinen, niin he tavallaan tietävät, että hei, tämä on, niinku, on normaalia ja mä voin tehdä näin. Ja sitten varmistaa se kasvu ja kehorauha. Se on yksi myös tärkeä asia. Niin tavallaan, jos katsoo tätä listaa, niin tuntuu niin kuin pahalta ajatella, että jonkun mielestä olisi niin kuin väärin tai jotenkin, että tätä pitäisi niin kuin torjua. Mutta mä ajattelen, että se, että me niinku näitä pystyttäisiin viestimään niinku ulospäin jotenkin, koska tässä niinku, no okei, jotkut tämmöiset nämä identiteettiasiat ja tämä normien kumoaminen, ne varmasti ei miellytä ihan niinku kaikkea, mutta tässä on aika monta semmoista asiaa, jotka sitten kuitenkin on semmoisia, mitä mä luulen, että aika monetkin ihmiset, jotka sinänsä ajattelisivat asioista eri tavalla, voi niinku allekirjoittaa. Ja sitten vielä, että mitä se sitten luontevasti, tai mitä se luonteva ja sujuva seksuaalikasvatus sitten siellä arjessa on. Teitäkin on siellä varmasti ihmisiä monenlaisista eri taustoista. Niin mä ajattelen, että ensinnäkin vaikuttaa se, niin kun, että jotta voi tavallaan luontevasti se seksuaalikasvatusta niin kun antaa ja tehdä, niin siihen vaikuttaa se aikuisen oma prosessi ja vaikka se, että minkälaista seksuaalikasvatusta itse on saanut tai ei ole saanut ja miten se on vaikuttanut, että tunnistaa tavallaan sen, että heidän vitsinä jutut on mulle tosi hankalia, mutta ne on hankalia varmaan siksi, koska meillä niin kun lapsuudessa hyssyteltiin näistä sanoista, ei saanut sanoa niin ja näin, ja pimpistä sanottiin etupylly ja niin edelleen. Etkä tavallaan, niin kun, tai siinä ikään kuin lomassa olisi omia lapsia tai ammatin puolesta lasten kanssa tai nuorten kanssa tekemisissä, niin tavallaan joutuu vähän myös niin kun, pikkasen niin kun miettimään, että mistä tavallaan tulee itse. Se, että kaikkiin lapsen kysymyksiin suhtaudutaan kiittäen, kehujen kiinnostuen, niin että silläkin hetkellä, kun et ehkä osaa heti vastata, niin kuitenkin ikään kuin ilmaiset, että tärkeä kysymys, jes, ja voiko mä palata tähän myöhemmin, voi ottaa pienen aikalisen tai vähän haastella lasta, että no mitä sä ajattelet, mitä sä tiedät tästä, niin pääsee vähän kartalle siitä. Ja vastataan aina ikä- ja kehitystason mukaisesti, että ei tarvitse tavallaan sitä niin kuin seksiäkään vaikka aiheena pelätä. Jos lapsi on kuullut sen sanan jossain ja se tulee kysyä mitään seksi, niin sitten on niinku parempi, että kuitenkin jotain vastataan, kuin että hän sitten ehkä lähtee kyselemään sitä jostain, mistä me ei ehkä haluta lapsen sitä tietoa saada. Ja mä ajattelin, että seksuaalikasvatus on sitä arjessa tapahtuvaa niin, että jokaisella meillä aikuisella on velvollisuus tarttua siihen tilaisuuteen siellä kotona,
varhaiskasvatuskoulussa, harrastuksissa, nuorisotoiminnassa, missä vaan. Et me ei tavallaan voida omata, että se on niin kuin yhteinen kasvatustehtävä, että me ei voida niin kuin sälyttää sitä niin tietylle taholle, että no vaan siellä koulussa tai vaan täällä kotona tai näin, vaan milloin tulee just se mehukas tilanne, jossa niin kuin mahdollisuus tarttuu ja seksuaali kasvattaa, niin sitten kuka meistä ikinä onkaan silloin paikan päällä, niin hyödyntää sen tilanteen. Ja sitten toisaalta joskus ei välttämättä tule niitä kysymyksiä tai luontevia tilanteita, niin joskus tavallaan meidän tarvitsee ihan niin kuin rohjeta ottaa puheeksi asia silloin, kun vaikka lapsi tai nuori on siirtymässä semmoiseen seuraavaan ikävaiheeseen, jossa olisi niin kuin tärkeä olla tietyt tietotaidot. Ja tässä monesti myös kirjallisuus voi olla semmoinen hyvä linkki, varsinkin just pienempien lasten tai lasten pikkukoululaisten kanssa, että sitten luetaankin jotain kirjaa, jossa joku aihe tulee niin kuin puheeksi, ja totta kai sitten niin kuin isommillekin voidaan kirjallisuutta antaa, mutta varmistaa tavallaan, että heillä on semmoiset tarvittavat tietotaidot. Ja just se, että jos me torjutaan se lapsen tai nuoren kysymys tai kiinnostus, niin lapsi löytää sitten kyllä niinku muita lähteitä. Ja voi olla, että sitten kuitenkin se meidän aikuisen antama tieto siinä hetkessä, joka on tavallaan kuratoitu just tämän lapsen ikä- ja kehitystasolle sopivaksi, on sitten kuitenkin niinku hyödyllisempää kuin se, että esimerkiksi puhelimen kanssa jo toimiva lukutaitoinen lapsi lähtee sitten googleoimaan tuolta jotain. Näin, tässä oli niin kuin napakassa paketissa mun näkökulma tähän teemaan, ja mut löytää mun noilta molemmilta nettisivuilta, ja tuot sujuvaaseksuaalikasvatusta.fi pääsee myös esimerkiksi tilaa mun uutiskirjeen, jossa mä kuukausittain vastaan sitten ihmisten kysymykseen liittyen lasten ja nuorten seksuaalikasvatukseen, ja teen kaiken näköistä sisältöä tuonne sujuvaa seksuaalikasvatusta tilille sitten, niin kun nämä keskittyy nimenomaan tähän niin kun lasten ja nuorten seksuaalikasvatukseen ja nämä muut sitten mun nettisivut ja Instagram-tilit sitten vähän laajemmin näihin kaikkiin mun teemoihin. Mut kiitos vielä tosi paljon, että sain tulla tästä puhumaan tärkeästä aiheesta ja tsemppiä ja iloa kaikille sinne omaan arkeen ja yhteyksiin. Toivon, että tartutte niihin mahdollisuuksiin päästä seksuaalikasvattamaan ympärillänne olevia ihmisiä.